Ei. Tää on ihan hyvä. Nyt se putoaa. Nyt se putoaa. Se on aina millipeliä, niin silloin sen paalinkin, mihin mä sen paalilla päärätän kameran yli. Kyllä. No niin. Nyt otetaan pikkupimpula. Se tuot harjat ja jättää Disneyt tänne oppikoulun numero 1. Tulehan tänne lapsi varsa. Äiti jää. Hyvä Insa. Hieno mamma. Ei ole hätiä mitään. Tässä on. Ei kato tämä kauemmas ennen lapsi. Insa kuuluu. Ei mene. On niin hyveli äiti ollut. Ei mä viestitä. No niin. Kato häkki, mikä homma. Sulla kaisakapat kasvaa kyllä ihan mihinkä sattuu. Kaivat kasvaa mihin vaan. Oletpas sinä pikkuinen. Tää on. Ei tää mikään jättiläinen ole. Ei, hei kato, ei onnistuu. Ai. Kyllä kylmäs on radion päälle. Takajalalla vasta puhutaan. Kyllä. Kyllä. Tilannetta. Sitten on. Kyllä. Sulla on vähän tommonen terävä ilme. Oh. Tämä on ihan syt. Insa kulta, ei ole hätä. Se karmaiseva eron hetki on sieltä tulossa, kuulkaas. 3 viikon kuluttua. Niin. Niin se vaan siinäkin kasvoi. Niin, sinä saat lajitoveri sitten itsellesi. No, sillä nytkin. No siis ikätoveri. Niin. Aasista ulostu. Pikku pympy. Pitää tottua kuule. Sieltä niitä jalkojakin voi harjata. Ja mahulia. Tästä tulee semmonen näppäran kokoinen eikä mitkä jättimammut. Nyt meidän pitää tehdä tämmönen. Tää vaan Voi kun se hieno vauva. Hyvä. Hyvä. No, Hienosti. oletpa hyvä. Joo. Hyvä kuule. Onpa tiukka ilme. Sulla on ihan sopussa ja ihan tiiviisti koko naama. Jänskettää. Mukamas. Tietämäkö nyt on mikään uusi ihmeellinen asia kääntämällä. Onhan se ollut kavion puolussa ja On. kaikessa muussa. On. Ja sitten kun sitä silloin, no aina nämä niin lellittää silloin, no ihan heti pitää, niin kaikki jalat ja kaikki paikat, että se on niinku tuttua hommaa, eikä se ole sitten puolen vuoden iässä semmoinen ensikosketus niin kauheeta. Niin. No nyt ei tullut missään, vaikka tissit, harjat ja kaikki. Niin. Häntä nousee vähän ylös, kun tissistä raapaset kutittaa. No en tiedä kutkaa. Täällä on hirveet rähmät. Täällä on tämmöiset pikkuset luttutissukat. Niin täällä on hirveä rähmä täällä välissä. Kuinka tämmöiset rähkeet. Ui. Iso kokkara myöhemmin. Putsakaa kuule vähän. Noin. Täällä on hirmu pystyt vuohiset kyllä. Niin on. Jännää tässäkin, että emällä on ollut tosi pystyt vuohiset. Ja minun mielestä isällä, jos nyt en oikein väärin muista, niin sehän oli ventopuohinen. Voi olla, minä en muista. Koska sitä just, että vältetään sitä pystyvuohisuutta. Niin. Mutta sitten se, että näköjään se eihän se mene yksiselitteisesti, että tämä nyt on perinnyt. Se on se genetiikka, kun on semmoinen juttu, että siinä vaiheessa kun
naaraspuoleista eläintä astutetaan, oli sitten kyseessä kissa, koira, hevonen, lehmä, ihan mitä tahansa, niin me voidaan laittaa toivomuslista, mitä me haluttaisiin sieltä. Ja me voidaan katsoa niitä geenejä orilta ja tammalta ja toivoa jotain. Mutta sieltä tulee mitä sieltä tulee. Ainoa mihinkä, jos tämä olisi valkoinen ollut, niin sitten olisi pitänyt ruveta miettimään sieltä uudestaan. Miten tämä on mahdollista? Niin. Mitä otan tältäkin kuuma? Kyllä. Niin, kato tässä, ei me vietä tätä kauemmas. Sä oot hetken hengähtää. Niin, nauti Niin. olostasi. Hetken sä oot hengähtää. Moi pikkupinsku. Sä oot oikein turilla. Ihan samanlainen kuin Tirri tämän karvas kanssa. Ei tuu kylmä. Ei tule kylmä kyllä tälle varsalle ensi talvena. Se on niin tuuheen paksu tuommoinen, että sinne oikein kaikki tää tarttuu menee tänne. menee ja... Kyllä, ja pois ei tuu. Ihan niinku Tirrilläkin. Hyvä. Ja Tirrillä on vielä niin leveä se selkäkin, että senkään puolesta sieltä ei paljon varisi. Noin. Ja varsakarva lähtee irti. Sinusta on tulossa iso tyttö. Eikä mene montaa kuukautta, kun ruvetaan siloilemaan lapselle. Ihan hyvin voisin nyt ruveta laittamaan. Ei nämä siitä rikki mene. Niin minä olen aina opettanut. Liivi ei tainnut olla 3 kuukautta, kun sillä oli ensimmäisen kerran joku satulla huopa tai joku tämmöinen selässä. Joo. Hyvä. Rupeeko tyttömäisemmän värissä se riivi? Ja ihan poika. Ihan pojan näköinen. Sen niin minäkin. Täällä. Hienosti. Täällä. Ai sä annat jo sen valmiiksi. Tätä sinulla on hyvin otettu. Hyvä. Noin. Hyvä pikku pinsku. Hyvä vauva. Sitten tämä. Tämä. Juu. Hyvä. Tämä. Tämä. Oikein hyvin. Noin. Hieno vauva. Hyvä. Ja viimeinen. Ja. Ei me noin tehdä. Ei saa. Ei saa. Ei. Hyvä. Kiitos. Taitavaa. Tämä on tää rutskainen. Tää on vähän jännä. Se jännittää. Hei, me lähetämme Jyllekaan. Myös on tässä, kato. Vaikka ihminen lähtee, niin se ei tarkoita, että sinä voit lähteä heti perään. No tarkoittaa. Se on silivauva. Ja, katso tämmöinen. Oliko se syötävää? Noin. Kato, kun hännänkin voidaan koskea. Ei ole mitään hätää siihen. Pikkupinsku. Ui. Juu, on mitattu. Ui. Olipas jännää. No, Ymmärrätkö? ei ole. No mitä Ensa? Ei me tehdä sun lapselle mitään pahaa. Perustoimenpiteitä. Ihan perusjuttu. Tiedosti. Nyt kuule piipittää pyllyssä. Oikein hyvä. Kuuntele. No se loppuu. Kyllä sä kuulit. Voi, pikkupinsku. Hyvä lapsi. No niin, ja sitten tehdään. Selvitetäänkö tukkapäätä vähän? Siitä lähtee erilainen ääni. Siitä harjasta. Niin. Sitten voidaan laittaa vielä lopuksi niin tuosta tuo pyyhe sen selkään. Niin on pikkusen ja laittaa jotain sinne. Ei ole uusi eikä ihmeellinen asia, kun ei ole vielä loimiakaan ollut. Sekin peikko tyttö. Niin se pöydä. Se ei kestä, kun on tämmöisiä turapalloja ja sitten tukka on tämmönen. Tämä pikku peikko. Pikkupeikko.
Ihan olisi ottaa jotain geeliä ja laittaa pystyyn tää niinku. Niin vielä nostaa takaisin. Kato, kun nämä on näitä tämmöisiä juttuja, mitkä pitää tottua sitten, kun raveihin ollaan menossa, niin silloin aina siistitään tukka viimeistään. Ja... Leikataan korvakarvat, nää hirmuiset. Niin, korvakarvat ja niskasillit. Ja... Totuutpahan siihen, että vähän tämmöistä tapahtuu. Mitäpä sen hävet pois? Mitäpä Ei olisi jo tottunut. Me käytiin, kun mikä päivä se oli se lauantai-iltana, kun tuuli ihan sikana. Niin tuossa nuo paalimuovit lepatti, niin Joo. me käytiin niitä. Insa tuli jo talliin, ja sitten me kävin Varsan kanssa tuossa niitä. Joo. Se uskalti käydä sitten haistelemassa. Tää voi olla vähän jännää. Ei kun olihan tällä se varsaloimi päällä. Niin, no mutta eihän tää nyt siitä mitään Ei muista, mutta oli kun me mietit, niin. Ei se ollut. Muutaman hetken silloin. Vähän pikkusen pienennetään kuule tätä. Täältä, katso näin. Joo. Ehkä mitä haluat. Ja täältä, kato, sit tulee kaulakappale, näin. Noin, sit se laitetaan. Joo, suuni. Näin. Sä mietin, mitä vittua te teette mun varsalla. Älkää kosketa siihen. Ei saa lähteä. Minkä haluat katsoa, niinkö? Noin. Joo, noin. Niin. Siitä piti vähän sen kokeilla hampailla. Kostoksi kokeilen hampailla. Oi. Ovi osuu. No, uudelleen. Ei me siihen lopeteta sinne. Noin. Selkäisä köristelee. Noin. Ja vielä, nyt leikitään, että ne on silat. Sitten tämmönen kapea juttu tänne näin. Sitten sitä kato siirretään sinne taakeen, että ne on sieltä puolella. Mites Hannan nosto ylös? Ei siinä ollut mitään. No nyt se varmaan pelkää jo sitä kummemmin. Niin, että pyyhe tulee perseessä. Mitä ne seuraavaksi tunkee? Mitähän ne vielä sinne laittaa? Sitten kato tämmönen paksu häntäreemmin röplykkä näin. Noin. Ei tunnu missään. No tommoista häntäreemmiä ette kyllä mulle sitten laita. Ei semmoista laiteta. No. Hienosti. Olitpa hieno. Semmoinen. Joo. Hyvä. Niin. Hyvällekin tuntuu. No niin, ei haittaa. Kaikko hyvin. Joko se lähdet? Sinä? Minä lähden. Eikös tämä ollut niinku silat selkään ja vetoja? Pakki päälle. Joo. Pakki. Askel. No. Katoppa, täällä on ruunurajassa hirveän pitkät karvat. Tuleekohan teille semmoset tupsut? Niinku joillakin lämpöisillä, niinku vinkillä oli. Kyllä oli hirveät tupsukat. Tuleeko sullekin tupsut? Voi Insa mamma. Nyt tulee siistitty muhula. Mukula. Noniin. Hyvä. Ei ole hätiä mitään sinulla, rakas. Ei oo. Joo. No niin. Insa äiti pääsee vähän se. No.
Ei oo, kato tämä isommalta omalta. Ihan höppödyin. Missä se tukivarna on? Minä vein joku. Ai. Samallahan se pinsku tottu siinä, että vaikka ihminen lähtee, niin ei tarvitse perään. Vittu, kuvaako tää ees? Kuvaa se. Mansikka suuski, että tää on kyllä tietysti tällä eteen helovele. Ja se tätä se muu. Mä tahmeen. Tuoksuu hyvälle. Mä en tiedä. Se tuoksuu hyvälle, jos ei mitään muuta. Pinsku hepuli, kun äiti haisee ihan mansikalta. Äiti haisee ihan mansikalta. Kesä tulee mieleen. Pinsku. No moi lapsi. Eikö ookin Insa ihan kiva välillä päästä ilman vauvaa? Sinä olet kyllä kaunis. Tää on kyllä ihan superkaunis kanta. Kuulehan Pinsku, se Hepuli! Joku ihan piu, hepuli! Höppänä mukula. Häntä pinkorallaisee. Jopas nyt nostetaan häntä. No moi. No heissään. Ei oo mitään hätiä, katso. Äiti on tässä. Äiti on tässä. Ja oven kyky on kiinni. Niin on. Voi linsuli. Ei, nyt se loppukin jo nuokku hätä. Nyt voi ruveta syömään. Niin. On se vaan fiksu varsin. Joo. Ei mitään ongelmaa enää. Kaikki ruoka on minun. Tämä olikin hyvä ratkaisu. älä äiti tuu tänne. Niin. Äiti tulee ja varattaa mun ruoan. Aina kun Insa syö omansa. Ja nyt ei enää puutu kuin Iidalta. Joo. Kohta saadaan sullekin leikata niskatukka taas. Ei. Töihin hommiin pääset takaisin. Voi kaunis samma. Kyllä. Tää on semmonen intian hevosen näköinen. Niin. Minulle tuli kanssa mieleen samanlainen. Mieti, kun tää vois sulkea rokkus täältä. Niin. Eikö ois ihan semmonen? Ois. Tän joku nimi vois olla joku puolikuu tai joku. Niin, kyllä, koska osa merkki on just tuommoinen. Kyllä. Hienosti, mamma. No, mä oon aina tykännyt niin. Luonteeltaankin tämmöinen. Varmaan se nuoria tottelee aina välillä. Mutta... No, pitää vähän olla. Mä nyt voi
aikuisuuden ylittäneelle, just aikuisuuden ylittäneelle. Inset et heidi mama. Mitäs 4 tämä nyt? Vasta. Ah. Ja kun tää on kasvanut ihan hirveesti. Niin no. Joo, Insa. Joo. Pääsette takaisin lapsenne tykö. Villiviikari. Just sopivasti nyt siellä kauempana, niin mä saan Insan tänne. Et karkaa edes ovesta. Äiti, sä haiset hassulle. Tissi. Tissi tänne, tissi. Äkkiä. Anna. Hirveä vääryyttä. Näin kauan ainakin piti olla ilman. Vittu, onko olisi ikinä saanut... Tuu mikä nälkä, kuolen nälkään. Se on turvatissi nyt sieltä pitää äkkiä kaivaa, kun hirveä vääryyttä on pieni hevoslapsi kokenut. Oliko se eilen vai mikä päivä se oli, kun se syöksyi tänne, kun tuotiin ne sisälle. Kyllä. Niin sitten se syöksyi tuohon tissille ja oliko se tuossa vähän eessä, niin tää oikein pukitti se menet vittuun siitä, että minä mahun tähän. Kyllä. No joo, Insu. Joo, näihin kuviin ja tunnelmiin harjoitukset jatkuu.